Hei kaikille! Mun nimi on Maija Hakanen. Ja mä halusin tulla sanomaan pari sanaa semmoisen asian puolesta, joka ei voi itse käydä täällä sanomassa yhtään mitään, koska se ei osaa käyttää sanoja. Eli mä ajattelin sanoa pari sanaa ympäristöstä. Mä kävin katsomassa netissä hallituksen esitystä budjetiksi, ja tietysti mua kiinnosti se, mitä siellä ympäristön osalta lukee, ja täytyy sanoa, että se oli vielä kamalampi kuin mitä mä kuvittelin. Mun mielestä, että meillä yhdistettiin ympäristöministeriön ja ympäristöministeriö ja maa- ja metsätalousministeriö samaan ministerin alle, niin se nyt ei sinänsä kuulostanut kauhean lupaavalta, mutta siellä nimenomaan luonnonsuojelun rahat, niin kun niitä leikataan erittäin rajusti, mikä on tietysti valitettavaa. Ja toinen iso ympäristökysymys on tietysti tämä ilmastoasia. Ja täytyy sanoa, että ei tämä meidän nykyinen hallitus ole kyllä oikein pistettä saanut siltäkään osalta. Periaatteessa sinne on, he puhuu biotaloudesta ja uudesta teknologiasta, mutta se on todella vaatimatonta, mitä siellä on. Sitten vaikka mä tuossa paheksuin tätä ympäristöministeriön ja maa- ja metsätalousministeriön laittamista saman ministerin alle, niin itse asiassa mä voisin kyllä puhua myöskin maatalouden puolesta. Eli mun mielestä eurooppalaiset viljelijät on ihan oikealla asialla, kun ne on tuolla Brysselissä koolla ja häiritsee tätä EU-elitin elämää todella rajusti. Ruoka on myöskin meille kaikille peruskysymyksiä, niin kuin varmaan jokainen tietää. Ja meidän koko tämä ruokahuolto on mennyt tämmöiseksi ruokabisnekseksi. Yhä suuremmat ja suuremmat yritykset hallitsee. Ja mun mielestä se ei ole minkään kestävän kehityksen mukaista. Eli mun mielestä meidän pitää olla myöskin tämmöisen kestävän maatalouden puolella, sen lisäksi, että me ollaan ympäristön puolella. Kiitos tästä mahdollisuudesta sanoa pari sanaa.